Voi herra, se, että ihminen voi tulla pahalle tuulelle, kun kohtaa typeryyttä. Nimittäin tänään Maria Ohisalosta julkaistiin, tai netissä lähti kiertämään, kuvaväärennös. Mä itse törmäsin tähän, kun olin kävelemässä bussipysäkillä ja luin tämän väärnöksen, se on tässä. Maria Ohisalo pitää tärkeänä, ettei ulkonaliikkumiskielto koskisi turvapaikan hakijoita. Sitaatti, emme voi vangita kaikista hädänalaisempia, Siinä on kirjoitus pitäisi lukea ihmisiä vastaanottu keskuksiin Ja sitten puuttuu sitatinmerkki vielä tuolta lopusta. Okei, mä en siis kiinnittänyt huomiota noihin kirjoitusvirheisiin. Katoin vaan, että Aa, no, näyttää Hesarin uutiselta. Ja sitten mä katson tätä sisältöä, että ei, en, siis hetkinen, että tuskinpa nyt kuitenkaan sisäministeri näin sanoisi. Aloin googlettaa, enkä löytänyt sitten tätä oikeata uutista, koska tässä on kysymyksessä siis väärännös. Ja twiittasin, Facebookissa tuli vastaan tällainen kuva, en löytänyt juttua googlettamalla, joten oletan, että kyseessä on manipulaatio. Kieltämättä näyttää aidolta. Ja sitten takaisin vihreät siihen siltä varalta, että he eivät ole tätä itse huomanneet. Ja sitten alkaa. Miksi jaat valeuutisen? Miksi levität disinformaatiota? Etkö ole ottanut huomioon, että joku ihminen ei lue tuota tekstiä, ainoastaan katsoo kuvan ja jakaa sen eteenpäin? Ja tässä me nähdään... Niin kun, Miten vaarallista on, jos antaa aktivismin sekoittua journalismiin? Eli jos mä nyt ensinnäkään, mähän en tietenkään ole omassa Twitterissäni mikään journalisti. Mä oon siellä, niin kuin se on mun sosiaalisen median kanava, missä mä hölötän milloin mitäkin. Välillä omia ajatuksiani, välillä jotain muuta. Mutta leikitään nyt, että tämä olisi ihan oikeaa journalismia. Niin se olisi, missään tapauksessa ei aleta miettiä sitä, että mikä on seuraus sillä, että me kerromme tämän totuuden. Aktivisti ei mieti mitään muuta kuin sitä, mikä päämäärä, hänellä on joku päämäärä. Yhteiskunnassa hän haluaa saavuttaa näitä ja näitä asioita. Kaikki se, mikä edesauttaa sen päämäärän saavuttamista, se on ok. Kaikki mikä haittaa tämän päämäärän saavuttamista, se ei ole ok. Ja tästä seuraa se, että jos aktivisti olisi niin kuin lehden päätoimittaja, niin hän tekisi julkaisemispäätöksiä sillä perusteella, mikä on hänen aktivisminsa kannalta edullista. Näin ollen hän jättäisi julkaisematta joitakin totuuksia siksi, että ne on haitallisia hänen aktivismilleen ja toisaalta hän saattaisi julkaista joitakin valheita siksi, että ne on hyödyllisiä hänen aktivismilleen. Ja tämä on se syy, miksi ei journalismissa koskaan pidä ajatella sitä, mikä on tämän seuraus. Me ajatellaan, kysytään, onko tämä totta, onko tämä merkittävää. No, on merkittävää, että poliitikosta tehdään valeuutinen. Se on merkittävä asia vaalien alla. Onko se totta? On. Siinä, siinä on journalistiset perusteet, jotka riittää siihen, että se julkaistaan. Se, mikä on seuraus siitä, sillä ei ole mitään merkitystä. Sitä itse asiassa ei pidä miettiä, koska se johtaa juuri siihen, mitä aktivisti tekee. Ja tähän törmää koko ajan. Tähän törmää aivan jatkuvasti siihen, mitä kutsutaan median vastuuksi. Median vastuu on kertoa totuus. Se on siinä. Niin kauan kuin kerrotaan totuus, ollaan kuivilla. On vastuutonta olla kertomatta totuutta. Ja on vastuutonta alkaa miettiä, mitä seura seuraako sitä kamalaa, jos minä kerron tämän totuuden. Okei. Okay. Ja tota, siis tämä on, tää on absurdi ajatus, että tätä ei saisi kertoa tai että tätä kuvaa ei saisi jakaa, että mä oon aivan ne, poissa täällä. No niin, se siitä, mennään eteenpäin. Woke hörhöily. Mä oon tehnyt nyt pari videota siitä ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että miksi se menee lehdistössä niin niin kritiikittä koko ajan läpi. Eli woke-ideologia, tämä, että syrjäytetään valkoinen heteromies, patriarkaatti kaadetaan ja sinne pitää saada kaikkia muita. Ja cancelöintikulttuurit ja trigger warning, safe space, mikroaggressiot, koko intersektionaalisen feminismin 199 kilometriä pitkä käsitteistö. Ja ties mitä, tämä kaikki on sitä woke-aktivismia. Ja tosiaan lehdistö tai ainakin osa lehdistöstä suhtautuu siihen, että toimii niin tiedotuskanavana. Ei mitään kritiikin siementäkään. Ja mä oon joskus sitten miettinyt, että mistä tämä johtuu. Että sehän on, woke-aktivismi on poliittinen ideologia. Ja jos meillä on joku muu poliittinen ideologia, sanotaan vaikka verojen, äh, mitä mä sanoisin, verojen alennukseen tähtävä poliittinen ideologia, oikeistolaisuus, niin kyllä journalistit suhtautuu kriittisesti. Arvioidaan sitä, mikä on tämän poliittisen ideologian, mitkä on sen hyvät ja huonot puolet, analysoidaan sitä, mitä seurauksia sillä on, jos, jos niin kuin tämä etenee ja bla bla bla. Mutta tässä woke-ideologiassa ei enää tapahdu. Ja yksi syy, minkä sille keksin, on se, että yliopistot on tämän woke-ideologian läpäisemiä tuommoisia, tota, doktriini myllyjä doktriinimyllyjä tavallaan. Eli muistan jo itse, kun olin aikoinaan Tampereen yliopistossa, opiskelin en valmistunut, mutta opiskelin kuitenkin parikymmentä vuotta sitten, niin jo silloin tämä tämmöinen ainakin orastava woke-aktivismi siellä oli. Hyvin vasemmistolainen ensinnäkin Tampereen yliopisto ja semmoinen tietty yhteiskuntatieteellisen tiedekunnan täysin virheellinen ajatus, että ei ole luonnontieteilijät että oikein tiedä mitään, kun ei ne niin osaa pohtia tätä postmodernia niin monimerkityksellistä todellisuutta tai jotain muuta huuhaata. Okei, niin tä tällaiseen niin kun ajatteluun oli valtava paine jo silloin, ja mä tiedän, että se on entisestään vaan voimistunut, se on semmoinen niin ideologinen mylly, jossa jauhetaan yhdellä tavalla ajattelevia ihmisiä. Ja nämä ihmiset, jotka valmistuu sieltä, ne sijoittuu merkittäviin positioihin. Niistä tulee journalisteja, niistä tulee valtion virkamiehiä, poliitikkoja, niitä ihmisiä, joiden ääni kuuluu. Ja kun kaikki tulee siitä samasta myllystä, niin syntyy helposti silloin tilanne, jossa me haastatellaan meidän kavereita ja niin kuin toi on toi hyvä tyyppi, mä diggailen siitä. Sellasta on paljon vaikeampi kyseenalaistaa. Ja kun se sattuu olemaan niin kuin omasta mielestä oikein ja se tuntuu täällä sydämessä, kuinka tämä pitää tehdä, niin silloin pääsee syntymään tämmöinen yhden ideologian niin kuin hegemonia, mistä mä oon joskus aikaisemminkin ehkä puhunut. Ja tässä ilmiselvästi on sellainen meneillään. Tämä on merkittävä syy sille, että sitten on totta kai olemassa yliopistolla niin kuin se toinen puoli. Se toinen puoli on ehkä hankken kauppakorkeakoulu, otaniemi ja näin poispäin. Mutta ei ne ihmiset ole Twitterissä öhöttämässä tai muutenkaan lehtien sivuilla puhumassa yhteiskunnallisista asioista, vaan ne on tekemässä töitä. Ne on pankissa tekemässä rahaa ja uraa itselleen ostelemassa huvijahtaja ja lentelemässä kenties yksityislentokoneella siellä sun täällä. Eli tämä on se syy hyvin todennäköisesti, mikä, mikä selittää. Yksi, mitä mä mietin yhteiskuntatieteelliseen ja humanistiseen tiedekuntaanhan liittyy, että nimenomaan tämä postmoderni ajatus siitä, että ei ole objektiivisia totuuksia, on vain narratiiveja, eli totuudeksi muodostuu se, miten totuudesta puhutaan. Ja siinä on tietty perä, että jos me puhutaan niin totuudesta tai puhutaan jollakin tietyllä tavalla, niin siitä alkaa silloin muodostua hiljalleen se todellisuus, jossa ihmiset elää. Mutta mä oon miettinyt sitä, että kun tämä on ihan hieno ajatus, että ei ole niin objektiivista totuutta, on vain narratiiveja. Ja jos, jos, lähdetään siitä, että näin on, niin siellä humanistisessa tiedekunnassa, yhteiskunnallisessa tiedekunnassa pitäisi sit olla niin, että siellä on tosi paljon niitä narratiiveja, niitä kilpailevia, keskenään debatoivia narratiiveja. Mutta eihän siellä ole. Siellä on se yksi narratiivi, jota kaikki noudattaa. About. Ei se nyt ole yksi ainut, mutta se on yksi kokonaisuus, jonka sisään solahtaa suurin osa. Et yritäpä mennä sinne yliopistolle puhumaan jotain 50-lukulaisia kirkon arvoja tai sitä, että tämä olisi niin kuin hyvä yhteiskunta, tämmöinen ja tämmöinen, niin ei varmasti mene läpi. Semmoista ei, se, niin kuin, eikö se ollut se yksi Joakkin figelius, joka siellä jollakin yliopiston luennolla Tampereen yliopistossa kyseenalaisti sen, että miehet synnyttävät, niin hän, hänet potkastiin pois koko kurssilta. Tässä me nähdään, minkälainen yhden ajatuksen ideologinen mylly se loppujen lopuksi on. Ja kun ne ihmiset pääsee ääneen, valmistuu ja sijoittuu yhteiskuntaan, niin sitten se tapahtuu.